Kyllä ei koskaan. Voisiko sä vasta? Tämä lähtee sitten juuri. Onko se pyörimättänyt koko ajan? Siis onko se ollut kokonaan sammuksessa sun kamera? Järhi, me kuvataan sulle kamera käynnissä. Saat selkääs, jos putoat sieltä. Koko kotelo ihan palaa sinä. Löysit sen kameran? Joo. Mä en huomannut. Tänään esittelemme kauhanharjan. Tämä meni päin ja heti se meni niinku alusta lähtien. FMG:hän tarkoittaa alaspäin. Aika hyvin se kyllä väärin. Mä sanoisin tässä, että reikä miehiä. Markkala pää ihan sekaisin. Oliko näin siinä? Akku Suomelta Marko. Asko Suomelta Marko, terve. Tiesitkö? Joten kalustin raktori asiaan kuuluu olla tavalla keisarien koneen ja lähdetään kokeilemaan miten... Otetaan uudestaan.